No, tämä on iso kysymys. Se on oikeutettu vaade, oikeutettu haaste koulutukselle, että pitää valmistaa sinne elämään, työelämään ja, ja yhteiskuntaan. Ja, Mä ajattelen niin, että ikinä koulujärjestelmä ei voi olla niin pitkälle katsova tulevaisuuteen, että me pystyttäisiin tarkkaan tietämään, millaista työelämä on. Sitä kautta onkin tärkeää, että oppimisen ilo. Perustiedot, perustaidot, elämähallinnan taidot, ne on itse asiassa sellaisia ajattomia tavoitteita, jotka pitää olla tärkeinä. Mutta totta kai työelämä edellyttää yhä enemmän tämmöistä itseohjautuvuutta, innovatiivisuutta, luovuutta, vertailua ja siihen työtapojen pitää entistäkin paremmin ohjata.